Tervetuloa tämän illan taidepisteeseen musiikkitaloon. Elikkä tämä taidepiste on Taideyliopiston tapahtumasarja, joka järjestetään tänään toista kertaa. Ja meillä on illan aiheena esikuvat ja mahdollisuudet. Illan aloittaa Kuopus. Toivotetaan hänet tervetulleeksi. Kiitos. Jos mä yskin tässä lavalla, niin se ei ole koronaa. Mä sain siitä eilen varmistuksen. Mieti mut alasti ja vinosti ja virheitse. Mieti karvatta, vallatta, valtoimena. Mieti suutani koristamaan kirosanat, jotka murentavat muhun koodatut tavat. Kirosanat, jotka kiroo meidät enemmän vinoon. Yksi sana painaa yli 75 kiloa. Mieti sellainen mun suustani niin kohoan ilmaan. Ilma, laiva, tseppeliini, räjähdetään kilpaa. Mieti pöydälläni lojuvat muovikukat. Kaikki keskenään polysuhteessa. Mustekalat pitää huolta musta. Laskee ihoni alle musteensa. Mieti se täyteen töhrysiä tatuointeja, sekavia pointteja, sinne tänne yhdistettäviä pisteitä. Kumppaneiden, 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 kumppaneita. Rusetteja, umppareita. Amsterdamkin tulvillaan on tulppaaneita. Mieti mut etänä. Mieti ketä mä mietin ja mietin meitä kesällä. Mieti viime ja ensi ja tulevat. Mieti mut suremas. Mieti mut unessas. Mietin mut samaan aikaan, kun mä mietin sut. Esim. Kun viime yönä nukuin ja me kieli pus-pus. Niin mietit säkin sitä silloin. Mieti koko kirjo. Kirjoen kirjoitettu ihomme, himomme, into. Kuinka monta yhdistelmää sä saat, kun sä mietit täysin ja kokonaan mut. Auta mua, liikaa taustamme luo, liikaa koko ajan jossain hauskaa kemuja. Viihdyn kyl itekseni, itelle valehtelua, anna kehuja, niin pärjään taas viikon ajattelua. Jos vielä yhden illan dataan, niin lyhistynkö kasaan? Tahallansa kovettunut ikuinen möykky, jotenkin tylsä ja tunteeton, tyhmää mun puhe on. Tulispa ees pienen pieni töyssy, löystyneellä otteella vielä pidän kiinni. Muutamista oudoista peruspalikoista, mutten osaa tunkea näitä näihin reikiin. Kiito radan kiimassa mä niin tarviin toista, oispa jotakin, jolla liimata itsensä organismin osaksi ja organismi muuttuisikin orgasmiksi kovaksi soraksi. Dopamiinit kolahti, näissä unissani on aina femme. Voispa tää sää olla enne. Ainut mitä muuttaa voin on asenne. Ainut mitä haluan muuttaa rakenne. Näissä unissani on aina femme. Voispa tää sää olla enne. Ainut mitä muuttaa voin on asenne. Ainut mitä haluan muuttaa. Emme me toisiamme tunne, mut voisiks olla hengen heimon herhiläinen mulle? Mä tein jo kaiken kuule, heräsin, vein roskat ja tiskasinkin. Ihan kaiken siis mä luulen, mä tuun ja mä teen. Juu, joo, mä meen, upeet tuulet, uuden tulen taas on suuret murheet. Mut unen puuttees, huurtees, lumet luoneet, kun muuten enni avannosta saunaa vaan mä kuumenen.
Ja tässä sitten sisuksiini huutelen. Oisko siellä joku, joka avais minun uumenen? Kun suljen sen, niin vaan rumenen. Voisko luoja suoda luomelleni kaunistavan lumenen? Hupeneminen ja kurotteleminen. Rutiinilla runkaaminen, runon tekeminen. Putoaminen kutostielle sattu kyllä. Usot sie se ujo pieni sulo sieni ei sinne sopinu. Näissä unissani on aina femme. Voispa tää sää olla enne. Ainut mitä muuttaa voin on asenne. Ainut mitä haluan muuttaa rakenne. Näissä unissani on aina femme. Voispa tää sää olla enne. Ainut mitä muuttaa voin on asenne. Ainut mitä haluan muuttaa. Näissä unissani on aina femme. Voisko tää sää olla enne. Ainut mitä muuttaa voin on asenne. Ainut mitä haluan muuttaa rakenne. Näissä unissani on aina femme. Voispa tää sää olla enne. Ainut mitä muuttaa voin. Ainut mitä haluan muuttaa. Kiitos. Kosketin kännissä toisen penistä. Heti hävetti. Sit hävetti heti se, että se hävetti, kun kosketin toisen penistä. Jotenkin en uskaltanut edes kiihottua. Silmät pyöreänä vaan puristin sitä tuttua, vierasta elintä. Ja vaikea oli siihen siinä tottua, että kaikessa tunnottomuudessaan se kuitenkin tuntui omalta. Pehmeältä ja kovalta. Kosketin kännissä toisen penistä. Hikisin käsin siihen just kykenin. Pysyttelin niin etäällä, että siihen tuskin ees yletin. Hengitys rahis ja kuului selvästi sykekin. Kosketin toisen penistä, mut unohin sen toisen siitä kokonaan. Oli vaan minä, mun oma todellisuus, vitusti kysymyksiä ja sit se penis. Kosketin sitä. Ja se tuntui niin peruuttamattomalta. Kun olis vedetty matto alta, oman tahdon valta, en malta. Kosketin. Kosketuksesta tuli identiteettikysymys. Et mikä mä nyt sit tän jälkeen oon. Tipuks mä nyt sit johonkin uuteen lokeroon, kun mun piti vähän kokeilla joo. Tai kun mä luulin jo, että oon tän kaiken jo käsitellyt, ettei näistä teoista, sanoista, haluista, tarvitsisi tuntea mitään häpeetä. Mut eikä ilman häpeetä mun räpit kerry, jos olisin käsitellyt tän jo, niin ei tässä tulisi näitä säkeitä. Mut siinä vaan kosketin ja kärvistelin ja mietin, että mitä mä syyttäisin omaa ahdasmielisyyttäni ja silmis vilis juoksi vaan lapsuuden kuvat, kun silloin isot pojat otti, hakkas, pieksi kyllä luulot pois. Mut sit samalla vissiin istutti jonkun siemenen, kun VHS-kasetilla pyöri hikiset pornot ja muka sille kaikki siinä puolikaaressa masturboi. Koska muutenhan tää yhdessä runkkaaminen aivan liian outoa, pervoa, homoa ja hassua ois. Kosketin kännissä toisen penistä ja alkoi naurattaa koko tilanne. Et meniks tässä nyt sit koko mun minäkuva pilalle?
Maailmassa on varmaan miljardeja ihmisiä, jotka on joskus koskettanut toisen penistä. Et Pietu. Tää on ihan normaalia tietenkin. Kosketin kännissä toisen penistä ja lopulta sammuin näihin mietteisiin. Kiitos. Mä otan vähän vettä vielä. Mulla olisi vielä 2 biisiä. Mennään nyt nukkuun. Nukutammut nukkumatti, hukutammut hukkumatti, olen pieni nuppu, aina seka, sikku, sutsi, satsi, uuden päivän kanssa uusi matsi, tunnin 2 sulin suloisesti suruun, mä sulin suklaaksi, patriarkaatti, laski varpaatki, olin kaikki kynnet lakannut, mut tumman harmaaksi, ja maaksi olen tullut, ja maata vielä tahdon, kaikki kortit kädessä. Mut maata vielä arvon. Come on, kantakaa mut Big Brother taloon. Kuopus vihdoin tekee niin kuin iso veli sanoo. Come on, kantakaa mut parras valoon. Parran takaa pikku femmet paras voittakoon. Joskus menee minä, joskus hävii sukupuoli, sitten kaikki halut. Eikä riitä tavut tavuttamaan, tavoittamaan, taluttamaan, sanoittamaan, taivoittamaan, taivuttamaan, kun en taivu samaan sanaan salaa, sainkin jotain aikaiseksi, vaikka luulin vaivaiseksi, vai. Seksi. Eiks mitään muuta mielessä pyöri? Nukkui siksi mun vieressä yösi ryömin lattialla, seksuaalisen itsetuntoni alla. Kantakaa mut Big Brother taloon. Kuopus vihdoin tekee mitä iso veli sanoo. Come on, antakaa mun iki uneen vajoo. Sikin sokin hajoon pitkin tätä muistiinpanoo. Kaasu kahvaa löysää jos alkaa mennä yli. Mut jos menee vitun hyvin, niin kiihdyttämään pyri. Pitkin kyliä kielareita, pitkiä syviä kielareita, hivuttelen renkaillani ojan penkan pientä reitä. Joo, joopa joo, olen minä nainut, mutten mä oo ainut, elämä vaan saimut. Taivutti mun minäni joka ikinen puu, jokainen suu. Mut mitä sulle kuuluu? Kurkottelen, kurkottelen maa ilman kvääriin. Ilman ääniä sinä jäät. Kerro mulle mitä näet. Taisit sekun säälii, sekundäärii. Vaik paras mitä tehdä vois kai olis pitää pääkii. Mäkii, mä, niin. Sheivailen mun säärii. Mään en näe mitään. Käänsin pään ja lähin täält. Vähin äänin hävitään. Kameleontti värittää itsensä irti taustastaan. Come on, kantakaa mut Big Brother taloon. Kuopus vihdoin tekee mitä iso veli sanoo. Come on, antakaa mun iki uneen vajoo. Sikin sokin hajoon pitkin tätä muistiinpanoo. Come on, kantakaa mut Big Brother taloon. Kuopus vihdoin tekee niin kuin iso veli sanoo. Come on, come on. Mä vaan nukun aina, kun mun isoveli valvoo.
moikka vaan. Se on taas tää yksi rukoilija. Mulla on kiva utopia, tuhoa viha. Punon lihaan uusia kudoksia. Runon mitat hatarat mut. Haluun sulle rakas jotenkin vaan avata mut. Ku en mä tahallaan, ku tavallaan just. Sanasta sanaan, vaan on lukenut mun raamatut. Niin antaisitko mulle mun syntini anteeksi? Ja jos on ollut sulle liian kyyninen vanhempi, niin se johtuu vaan meidän isistä, esi-isistä. Ja jos ei onnistuttu kukistamaan isistä, niin johtuu luultavimmin vaan sekin isistä. Ja sit kun oon liian vanha ja vihane, niin toivon, että tuut mut heti irti repiin mikistä. Potkii mut teatterista pihalle, äläkä please anna mun sit enää paskaani niin jossain vitun netis vikistä. Tytär meidän, joka oot vielä jossain siellä. Jossain, josta minä en vielä mitään tiedä. Minä uskon, että sinun on valtakunta ja voima, koska sä et vallasta unta nähdä koita. Kumpa tämä poika myös sen joskus ymmärtäis, ettei sulle tänne ihan pelkkää tyhjää jäis. Ei kukaan kynnä näit vetisiä peltoja. Ja en voi todellakaan odottaa, et sä tuut kaiken muuttamaan. Jos sä jätä sulle mahdollisuuttakaan, ees muutamaa lajia, puuta tai kasvia, metsää, sieniä, rihmastoa. www.turvaverkkoon, johon pieriä, ees jotenkin siedettävää ilmastoa. Tytär, älä sääli meitä, jotka olemme teitä vastaan rikkoneet. Koneet, jotka postaa tän rukouksen sit someen ja sokena oottaa, et maailma on niillekin vielä liian nopea. Tytär meidän, anteeks et sun puolta mussa yhä peitän. Liian helpolla seinään kynät heitän, hynät veistän sulle liian tärkeistä metsistä. Pyhän leivän joka päiväsi murusi lattialla. Ja myös mun itsetunto siellä, pikku rypäleinä. Rusinoina, kiusattuna housuun kusi poika. Kiusaajana taas sai liukumäkeen urinoida. Kuri voittaa, kaikki homo ja femme meistä tuli poistaa. Niitä kuvioita nyt mun uni toistaa ja siksi minä tässä nyt näitä rupii hoidan. Tytär, sinä rajoja uhmaava. Sukupuolta, dikotomioita, ihmistä, lajeja, minua, elämän perusedellytyksiä, moraalikäsityksiä, kaikkea mitä ikinä keksitkin uhmata, uhmaava tytär. Uhmaa ja uskalla tuhlata, tuhrata, uhrata sun uutta lupaava, pumppaava sydän. Ja lopuksi enää muutama muistuttava sananen itselleni. Äiti, tytär. Ja rakas, vedä joskus vielä syvä henki, jos sun isäs on ollut sulle hyvä renki. Seuraavaksi mini-haastattelu sinulle. Missä mikrofonisi? Onko se toi? No niin. Joo, tässä on samaan aikaan pientä roudailua, mutta joo, se ei ehkä haittaa. Tehdään tässä keskellä kaikkea. Tai ehkä väistetään. Joo, eli kiitos. Kiitos Kuopus. Kiitos. Kiitos Pietu Wikström. Mahtavaa, että olet täällä ja olipa vaikuttavaa ja liikuttavaa. Mutta mulla on sulle tämmöinen, meillä on kohta alkaa keskustelu muiden kanssa, mutta mulla on muutama pikku kysymys valmisteltuna sulle. Eli kun illan aihe on esikuvat, niin mites mennään heti vähän henkilökohtaisuuksiin, niin ajatteletko, no ei kun ensin, että onko sulla ollut esikuvia tai onko sulla esikuvia ja sitten ajatteletko itse olevasi esikuva?
Joo, siis ei ihan suoraan, mutta siis joo, ajattelen, että mulla on ollut tosi paljon esikuvia ja on tosi paljon esikuvia. Varmaan ihan silleen lapsuudesta jostain niin kuin kuvataiteilija mummista lähtien, mutta ehkä mä ajattelen, että nimenomaan, että mulla on tosi paljon esikuvia ja niin kuin imee niin kuin tosi monelta henkilöltä. Ja sitten tosi monet esikuvat on just niin kuin silleen tosi läheisiä ihmisiä ja jotain ystäviä. Ja miten ne esikuvat on vaikuttanut suhun tai miten esikuvat sun mielestä vaikuttaa? No varmasti sille jotenkin hyvin kokonaislaatuisesti niin koko ajan. En mä uskois, että minä olisin mitään ilman niin kuin esikuvia. Tai silleen, miten me ajattelen sen esikuvasanan. Aivan. Sinänsä mä en ole niin kuin idolisoinut ihan kauheasti. Ehkä silleen jotain Antti Tuiskua on vähän idolisoinut, vaikka en ole koskaan käynyt hänen keikalla. Mutta silleen sellaista niin kuin suurta fanisuhdetta mulla ei ole moneenkaan henkilöön, mutta Joo. Ajatteleks sä, niin kun mietin sitä niin kun esikuvan ja sitten ehkä identiteetin rakentumisen välistä suhdetta, mutta voidaan puhua oikeastaan myös vaan siitä identiteetistä enemmän, että miten sä ajattelet, niin kun, että miten identiteetti rakentuu tavallaan? Onko se niin kun jatkuva projekti? Joo, kyllä. Todellakin ajattelen, että se on jatkuva projekti. Ja no ehkä jotenkin minä olen ajatellut viime aikoina sitä tosi paljon niin kuin mun työn kautta ja kirjoittamisen kautta ja niin kuin ylipäänsä taiteen tekemisen kautta niin kuin omaa identiteettiä. Mä olen huomannut, kun mä kirjoitan vaikka räppiä tai noita spoken word juttuja, mitä mä teen, että jotenkin se on tosi semmoista intuitiivista, varsinkin kun työskentelee niinku riimien kautta tosi paljon, niin ei voi niinku etukäteen tietää, että mitä siitä tekstistä tulee, ei niinku yhtään. Ja sitten ne riimit lähtee viemään johonkin tiettyyn suuntaan. Niin sitten mä oon huomannut, että jostain syystä niinku sillä on kuitenkin tosi paljon tekemistä mun identiteetin kanssa, ja mun identiteetti jotenkin myös muokkautuu sitä kautta, kun mä kirjoitan. Eli sä tavallaan kirjoitat itseäsi vähän niin kuin uudelleen. Joo, kyllä. Tietyllä tavalla, mutta sitten se on myös semmoinen luuppi, että totta kai mä kirjoitan siitä, mitä mä oon ja mitä mä näen ja mitä niin kuin jo siitä identiteetistä, mikä on. Mutta sitten se on jotenkin semmoinen kierroluuppi. No miten se vaikuttaa, niin kun, sit kun sä kirjoitat sitä identiteettiä näkyviin tai muodostat sille sanoja, niin kuinka paljon se vaikuttaa sitten tavallaan siihen kuvaan tai identiteettiin, että se tulee vielä nähdyksi? Onko se niin kuin todistaja myös apua, tärkeä? Nyt tuli vähän puun takaa, mutta sanotko vielä? Niin, tai se, että se on julkinen teko, että sä esität sen niin kuin muille. Joo, niin kuinka paljon, totta. Mitä se merkitsee, että se myös nähdään, että se ei ole vaan sulle se identiteetti jotain? No siis varmasti merkitsee tosi paljon ja niin kuin ylipäänsä se niin kuin esittämisen, että on niin kuin paitsi kirjoittanut sen tekstin ja siinä on tapahtunut jo tosi outoja asioita niin kuin silleen ton identiteetin suhteen, että identiteetti jotenkin muokkautuu ja sitten samalla se teksti tulee sieltä niinku itsestä, mutta sitten kun sen vielä esittää, niin se muokkaa sekä sitä tekstiä, että varmasti niinku tapahtuu minussa itsessäni paljon asioita. Pyörä pyörii. Se on tosi kiinnostavaa, kun ajattelee, että se on, tekstit on henkilökohtaisia ja usein kun ihmiset kirjoittaa henkilökohtaisia tekstejä, niin sitten just ne henkilökohtaisimmat tekstit saattaa vaikuttaa katsojaan tai kuulijaan niin kuin tosi syvästi niin kuin heille henkilökohtaisella tavalla, joka on ihan eri asia. Se ei liity enää siihen esittäjään. Tai vaikka, että mä tunnistan tuossa sun äskeisessä esityksessä tosi paljon semmoista niin kuin voimauttavaa potentiaalia tai semmoista potentiaalia, että se tekee tilaa tähän yhteiskuntaan niin kuin semmoisille olemisen tavoille, joille ei välttämättä ole annettu
sanoja. Mm. Tämä nyt oli tämmöinen pikapalaute. Ihanaa. Kuulostaa ihanalta. Joo. Menikö meillä jo meidän 5-minuuttinen vai ehtiikö vielä kysyä yhden kysymyksen, pikkusen kysymyksen? Joo. Joo, mä mietin vielä tuota henkilökohtaisuutta, että onko ne niinku totta, nämä sun teokset? Tai mitä eroa on niinku henkilökohtaisessa taiteessa ja sitten todellisuudessa? Joo. Tämmöinen pieni. Ehkä se kiinnostaa itseä just tosi paljon, että vaikka ne on niinku tosi henkilökohtaisia, niin sit mä haluan myös pitää sen, että ne on niinku fantasiaa ja fiktio. Ehkä se on niinku jonkun semmoisen autofiktion joku semmoinen peruselementti myös, että voi kirjoittaa henkilökohtaista, mutta sitten myös niinku fiktioa. Mutta sitten toisaalta musta tuntuu, että se fantasia on välillä niinku sitä henkilökohtaisinta materiaalia. Se, että kykenee edes fantasioimaan jotain, niin se on mun mielestä tosi henkilökohtaista. Kyllä. Joo, ja joskus itsekin just muista, kenen kanssa puhuttiin, mutta siitä, että monesti tuntuu, että fiktio on itse asiassa todempaa kuin dokumentti, tai silloin potentiaali olla todempaa kuin dokumentilla, kun dokumenttikin on aina kuitenkin rajaus. Mutta siellä oli mun nyt kysymykset varmaan käyty aika lailla läpi. Kiitos todella paljon. Kiitos. Kuopus. Kiitos, Noora. Yes. Yeah. Kiitos. No niin. Sitten siirrytään illan paneeliin. Eli meillä on täällä 3 keskustelijaa keskustelemassa aiheesta esikuvat ja mahdollisuudet. Otan tästä vesipullon. Toivotetaan lavalle tervetulleeksi Aleksis Salusjärvi, Sofia Sharifi ja Silvia Hosseini. Ja mä tosiaan unohdin esitellä itseni tuossa ihan aluksi. Varmaan hyvä tietää, että tämä on mun elämäni ensimmäinen paneelijuonto ikinä, niin tämä on sopivasti jännittävää. Mä oon Noora Dadu, koulutukseltani näyttelijä ja sitten sen lisäksi vähän kirjoittaja ja ohjaaja ja runonlausuja. Mutta mä lyhyesti sanon, ennen kuin esitellään tarkemmin illan vieraat, niin tästä illan aiheesta, eli aihe on esikuvat. Ja mietin sitä, että mistä oikeastaan puhutaan, kun puhutaan esikuvista. Että esikuva voi olla idoli tai se voi olla niin kuin roolimalli. Ja ne on kaikki aika juhlavia sanoja ehkä Suomessa tai jotenkin omassa mentaliteetissä lähempänä esikuvaa voi olla ihan vaan niin kuin esimerkki. Tai joku vertainen, joku henkilö, johon voi samaistua. Joku, jonka kaltainen ehkä haluaa olla. Ja sitten että niin kuin esikuva on aika intiimi, ehkä henkilökohtainenkin sana. Eikä oma esikuvaansa välttämättä halua paljastaa muille. Tai jos mietitte itse, että kertoisitteko tuosta noin vaan kaikille omat esikuvanne, niin ette välttämättä kertoisi. Ja sitten ihmisellä voi olla monia esikuvia samaan aikaan. Voi olla ammatillinen esikuva. Ja sitten voi olla samaan aikaan vaikka hengellinen tai henkinen esikuva, poliittinen esikuva tai urheilullinen esikuva. Mutta tämän illan keskustelun ehkä konteksti on mahdollisuuksissa jotenkin jossain määrin niin kuin tulevaisuudessa tai asioissa, joita kohti voi mennä. Ja varmaan representaation kysymystä sivutaan myös jonkun verran tai sen ympärillä pyöritään, mutta keskustelu saa liikkua vapaasti ja aihe voi ehkä muuttuakin keskustelun myötä. Ja yleisöltä otetaan jossain vaiheessa kysymyksiä myös, jos tulee jotain kysyttävää. Ja sitten myös tämä striimataan sinne YouTubeen, niin sieltä on myös mahdollista kysyä kysymyksiä. En siis tiedä, miten se tapahtuu teknisesti, mutta täällä on ihmisiä, jotka sitten välittävät niitä tänne. Tekniikka on ihmeellistä. Mutta sitten esitellään illan panelistit, tai he saavat siis itse esitellä itsensä. Voitte kertoa jotain itsestänne, työstänne, ihan miten haluatte, ja mielellään jotain omasta suhteestanne tämän illan aiheeseen. Aloitetaan vaikka Silviasta. Joo, hei kaikki. Mun nimi on Silvia Hosseini, mä oon kirjoittaja ja opettaja.
kirjoittaja ja kirjallisuuskriitikko. Tällä hetkellä tarvitsisin esikuvaksi jonkun ihmisen, joka osaa avata vesipullon. Ei mennyt kovin hyvin, sitä vettä on kaikkialla muualla, paitsi siellä missä pitäisi. Mulla on vähän ristiriitainen suhde tähän aiheeseen. Mä luulen, että se tulee ilmi ehkä tämän illan keskustelun aikana. Mutta tosi kiva päästä juttelemaan kolmen asiantuntevan mielenkiintoisen ihmisen kanssa. Aleksis. Joo, Aleksis on nimeni ja Salusjärvi on sukunimi. Mä oon kirjallisuuden ammattilainen ja tehnyt toimittajahommia aika paljon. Ja mä oon täällä varmaan sen takia, että viimeiset 5 vuotta mä oon opettanut vankiloissa ja erkkaluokissa ja sairaalakouluissa niitä nuoria, joita ei kiinnosta ensinnäkään koulunkäynti, mutta ei myöskään minkään näköinen tekstitaito. Eli mä tunnen sen puolen polarisoituvasta lukutaidosta, joka on syrjäytymässä. Ja teen niiden kanssa duunia ja yritän löytää niille tapoja tehdä itsensä ymmärrettäväksi. Ja tähän liittyy, no esikuvat varmaan liittyy monellakin tavalla tähän, mutta myöskin tämä itse asiassa käsittelee identiteettiä kauhean vahvasti. Koska yleistunne sellaisille ihmisille, jotka tippuu kelkasta, on, että niille ei ole omaa ääntä tai ne ei tule nähdyksi, eikä niillä ole merkitystä. Ja se havainto on aika täsmällinen rikostaustaisen nuoren ihmisen, kun kuka sitä kaipaa tässä maailmassa, niin aika harva. Mutta mä oon se, joka kaipaa niitä ja hengaan tämän porukan kanssa ja yritän näistä vinkkeleistä jotain kertoa. Kiitos. Sitten Sofia. Moi, mä oon Sofia Sharifi. Mä oon tää nuorempi sukupolvi tässä paneelissa, myös ensimmäistä kertaa paneelikeskustelussa. Mä opiskelen tanssitaidetta taideyliopistossa ja toimin myös taideyliopiston ylioppilaskunnan hallituksen puheenjohtajana vielä muutaman kuukauden. Ja siellä paljon nostanut esille representaation tai siihen liittyviä aiheita yliopistossa. Hienoa. Sitten mä en kohdista tätä kellekään. Suoraan saa vastata, kuka ensimmäisenä ehtii, mutta miten suuri vaikutus teidän mielestä on niin kuin esikuvilla identiteetin rakentumiseen? Mä aloitan heti, kun sieltä mä innostun tästä näin. Mä itse asiassa juttelin viime maanantaina aika pitkäänkin Kingfishin kanssa, joka on se somalitaustainen räppäri Suomessa. Ensimmäinen somalitaustainen räppäri, joka ei tehnyt läpälästä juttua, koska sitä ennenhän meillä oli Mustat barbaarit ja seksikkäät suklaat, jotka tulee niin kuin komiikan kautta, ne tulee niin kuin huumorin varrella sisään ja sitten tekee sitä omaa juttua, mutta sitten Kingfish teki sitä ihan niin kuin ryppyotsaisesti ja se kutsuu itseään, että mä oon se somali, koska aina puhutaan niistä somaleista ja niin kuin viitataan niihin somaleihin. Sitten sä sanot, että no mä nyt oon se, mä oon se stereotyyppinen jäbä ja saa tulla, jos on asiaa, niin mä otan vastaan somaleihin kohdistuvat ennakkoluulot. Ja se on tyyppi, jota mä ihailen hirveän paljon siitä, että se on elävä esikuva. Sen myötä on tämmöinen ilmiö tullut, kun somalitaustaisten nuorten räppi. Ja kun se pääsi blogfesteille, niin se toi sen friendit sinne esiintymään. Ja se on vähän semmoinen kummiseta hahmo. Nythän se Kingfish rupeaa olemaan aika vanha, se on kohta 30-vuotias. Eli ura ohi ja täytyy keksiä muuta tekemistä. Mutta tämmöisten hahmojen kautta, sit kun mä opetan nuorille, jos mulla nyt sitten joskus sattuu olemaan joku somalitaustainen tyyppi, jota mä opetan, jolla ei ole kiinnostusta tekstitaitoihin, niin kyllä nämä helpottaa. Kyllä tämä on niin kuin käytännössä avainasemassa oleva hahmo, tämän tyyppinen esikuva ja tämän tyyppinen esimerkkitapaus, joka suostuu olemaan stereotypioiden kohde ja sanoo, että antaa tulla vaan. Ja se on semmoinen kaveri, jolla on sit siihen myöskin kapasiteettia ja halua, että se asettuu siihen. Että voi tulla kananmuniakin välillä, mutta ei haittaa, koska sillä on niin vahva käsitys siitä, mitä se haluaa tehdä ja mitä se haluaa sanoa. Ja vitsi, miten paljon se helpottaa mun duunia, että meillä on tämmöisiä esikuvia. Mä jatkokysymyksenä tuohon suoraan, että miten sä ajattelet, että tietenkin me ei voida puhua nyt somalien puolesta tässä, pitäisi kysyä itseltään, mutta että kuinka suuri se vaikutus on, niin kun, tai kenet sä näet kohderyhmänä?
Varmaan semmoisen tyypin, joka kokee juurettomuutta, jolla ei ole, niin kuin se mistä Kingfish sitten puhuu, on se, että on semmoinen olo, että ei oikein mistään kotoisin, ja se helposti tulee ihmiselle, joka ei oikein, kun eihän me nyt ole ollut mitään Suomen somaleita kauheankaan pitkään aikaa, että ei oikeastaan mitään sellaista identiteettiä, joka olisi valmiiksi olemassa, että täytyy vähän niin kuin tehdä uudisraivaajana itse se duuni. Niin se kohderyhmä on tietysti ne, jotka tulee, jotka on vähän nuorempia, jotka sitten näkee, että okei, tämmöisiä tyyppejä on, ja meillä on tämmöisiä meininkejä. Ja niin ehkä mä mietin myös sitä, että mikä se vaikutus on niin kuin valtaväestöön, koska itse näen myös niin kuin vääjäämättä yleisön, niin kuin sen, että se on myös tosi laaja se yleisö, ja siinä on niin kuin hauskalla tavalla mutkikasta, että silloin kun meille tulee niin kuin vaikka vähemmistö taiteilijoita tai esiintyjiä, niin ne tuottaa myös potentiaalisesti niin kuin tervettä ulkopuolisuuden kokemusta tavallaan valtaväestön edustajille ja ihailun kokemuksia ja sellaisia kokemuksia, että yhtäkkiä joku muu määrittelee tai ihminen määritteleekin itse oman tarinansa, kun Suomessa on niin valtava se narratiivi, että on tietynlainen keho, joka sen tarinan yleensä määrittelee kaikille, mutta että nämä on niin kuin sillai tärkeitä. Fakta. Ihan meille kaikille tärkeitä. On. Siis, joo. Ja siis tämmöistä sanoa, että se on mun esikuva. Niin, se on nimenomaan. Mulle niin, tätä. Joo. Niin kuin, en mä katso sitä ulkopuolisena. Niin, eli se on sun esikuva. Niin, se liittyy tietenkin siihen, että meillä on tämä kieli, suomen kieli, ja se tekee tällä suomen kielellä, eli mun kielellä ja niin, mulle myöskin meidän sen. Meidän identiteetti niin, muuttuu. Se rakentaa, joo, just niin. Mites muut, mitä herää? Mä rupesin vaan miettimään omaa matkaani tanssin alalle ja sitä, että kuinka paljon tai kuinka vähän edelleen löytyy lavoilta ihmisiä, jotka olis näyttänyt tai ollut saman taustaisia kuin minä, niin kyllä sillä on ihan sairaan iso merkitys. Ja sitten vaan mä oon nyt miettinyt viimeiset pari viikkoa sitä, että minkä takia mä olis lähtenyt tälle alalle, kun ei, tai et mulla on aina ollut kannustusta, mutta sit samaan aikaan on niitä ihmisiä, jotka pääsee aloittaa jota ei ole vielä. Et mikä se on se, miksi on niitä, jotka lähtee tekemään, mutta miksi on niitä ihmisiä, jotka tarvii sen esikuvan siihen, sille matkalle. Niin mä ajattelen, että noi on tosi henkilökohtaisia kysymyksiä. Jos mä mietin tota sun ihan niin kuin ensimmäistä kysymystä niin kuin esikuvien merkityksestä, jos mä ajattelen mun omaa elämää, niin mä ajattelin, että mä oon aina ollut niin auktoriteettikammonen, että mä en niin näe kauheasti sellaisia vahvoja esikuvia, tai jos onkin, niin ne liittyy just vaikka johonkin tollaiseen, niin kuin, että miten joku käyttää vaikka suomen kieltä, ja sillä on tavallaan hirveästi tekemistä sen kirjoittaa identiteetin kannalta välttämättä, mutta että mun kokemus ei tietenkään ole kaikkien kokemus, ja niin kuin todellisuuksia on monta. Mutta ehkä se, niin kuin mitä mä haluaisin nostaa sen rinnalle, että jos mä ajatellaan, että kyllä esikuvilla on merkitystä ja representaatioilla on merkitystä, niin jos mä ajatellaan nuoria ihmisiä ja niiden mahdollisuuksia, jos me tullaan näihin mahdollisuuksiin, niin tarvitaan myös siis tukea ja ohjausta ja kannustusta. Ja tavallaan esikuva ei yksinään auta, jos on jossain kaukana oleva ihminen, johon ei ole kontaktia. Eli tavallaan sekin puoli pitäisi olla, tai mä näen, että sillä voi olla jopa enemmän merkitystä joissain tapauksissa kuin sillä, että on joku esikuva. Tosi hyvä pointsi, ja itsekin olen monesti miettinyt, että vaikka omaa lapsuutta tai nuoruutta, kun ajattelee, että on Kuusankoskella kasvanut puoli maahanmuuttaja perheen niin kuin tyttärenä, ja pelkkä kuusankoskelaisuus on jo monien kuusankoskelaisten mielestä este vaikkapa taiteilija-ammatille, saati sitten, että siihen liitetään joku vähemmistöpositio, niin mä oon ehkä niinku ajatellut, että esikuvia olisi kaivannut ne aikuiset ympärillä. Siis että niiden olisi pitänyt nähdä tavallaan niitä. Ja että se on tavallaan, en halua vaikka opojani haukkua, mulla on ollut ihan upeita opoja, mutta sitten on ollut myös semmoisia opoja, jotka on ilmoittanut vaikkapa teatterikorkeakouluhaaveeseen, että maitojunalla sieltä on kaikki tullut takaisin. Tämä on se lähtökohta, mistä niin sit mä ajattelin, että hänelle olisi ollut varmaan tarpeen nähdä esikuvia. Et en minä niitä tarvinnut, mulla oli jo Pirkka-Pekka Petelius siis. Et mä tiesin kyllä, mitä mä haluan. Niin kun. Toi on kiinnostavaa toi juttu, tai oikeastaan just juuri tämä, mitä sä sanoit ja mitä te sanoitte. Niin kun mä opettan ympäri Suomea tuhansia nuoria, ja sitten kun menee tuommoisille pienille, varsinkin muuttotappion paikkakunnille, jos jengi on niin kuin pikkuhiljaa vähän niin kuin laittamassa jotenkin kauppoja kiinni ja
hommaa menossa seis. Nyt tietysti esimerkiksi Jämsän Koskella panti UPM kiinni ja se on nyt kuolemassa sitten näköjään. Tai ei tiedä mitä tapahtuu, mutta pahimmillaan siinä käy niin. Se vaikuttaa siihen yleiseen fiilikseen näissä paikoissa, niin nuorten yleisiin fiilikseen, että niillä ei oikein ole itsetuntoa. Ne ei halua yksilöityä. Et jos mä kysyn niiltä, että vaikka mitä musaa sä kuuntelet, niin ne ei missään nimessä halua paljastaa mitään semmoista henkilökohtaista. Niin perusolemus on se, että älä kysy multa, mä en tiedä. Mulla ei ole niin kuin, ja sitten kun tulee jonnekin pääkaupunkiseudulle isoihin lähiöihin, missä on hirveä määrä erilaisia ihmisiä ja valtavasti sosiaalisia kontakteja, niin ei niin nuorilla ole sit täällä päin niin kuin mitään vaikeuksia yksilöityä ja kertoa omista ajatuksista ja haaveistaan ja niin kuin suunnitelmistaan ja esikuvistaan. Toi on niin kuin maantieteellinen kysymys, joka mun mielestä niin kuin selittyy ehkä just tällä, että paljonko tulee sivusta tukea ja paljonko saa mahiksia jotenkin omasta ympäristöstä. Niin ja myös, että mihin kytkeytyy siinä, niin kuin, mikä on niin kuin menestymistä tai mikä on näkyväksi tulemista. Kun yhtäältä, tai siis toisaalta meillä on tullut internetin myötä niin kuin aivan uudenlainen näkymisen kulttuuri, että yhtäkkiä jostain nimenomaan Jämsän Koskelta voi olla, että sun naapurin tyypillä on niin kuin 4000 seuraajaa ja se postaa joka päivä niin kuin jotain hassuja juttuja jonnekin. Ja se on niin kuin julkisrooli, mutta sitten sama ihminen saattaa ajatella, että hänellä ei ole pääsyä instituutioihin tai joku kieli on niin kuin suljettu tai että on jännää aikaa. Ei mulla ole siitä mitään niin kuin viisasta sanottavaa, mutta lähden tämmöisenä niin kuin havaintona. Mutta tästä päästään hyvin seuraavaan kysymykseen, joka koskee tasavertaisuutta tai yhdenvertaisuutta ja mahdollisuuksia. Eli meillä on niin kuin, Suomi on yhteiskunta, joka pyrkii ihan perustuslainkin mukaan tarjoamaan samat mahdollisuudet kaikille ihmisille taustasta, syntyperästä, kehonkyvykkyydestä, seksuaalisesta suuntautumisesta, sukupuolesta, uskonnosta tai muista mahdollisista ominaisuuksista riippumatta. Mutta miten tämä yhdenvertaisuus toteutuu? Että minkälaiset asiat käytännössä vaikuttaa nuorten mahdollisuuksiin? Se, missä ne käy koulua. Se kuinka pedagogisesti pätevä joku äidinkielen opettaja on ollut. Ja kuinka jotenkin, musta tuntuu, että avoimesti ne puhuu maailmasta. Musta tuntuu, että mä jotenkin painostan aina yleensä inhimillisyyttä, että jos yritetään jotenkin luoda maailmaa, joka ei sit oikeasti ole sellainen, niin mihin me päästään sillä. Niin me jotenkin aidosti vaan puhuttaisiin asioista niiden oikeilla nimillä, eikä läpinäkyvyys. Ja se, että tietoisuus vaan siitä, että joilla ihmisillä on paremmat mahdollisuudet päästä, tai just etuoikeuksien myöntäminen ja tunnustaminen alkuun. Joo, kyllä mä uskon, että Suomessa on varmasti paremmat mahdollisuudet niin kuin tämän tasa-arvon toteutumiseen kuin mitä monessa muussa maassa on, mutta työsarkaa tietysti vielä on aina ollut ja tulee aina olemaan tietenkin. Mä näen, että ero on tosi, tai että on niin kuin kaasti alueellisia eroja, siis jotka voi olla toisaalta tämmöisiä niin kuin maaseutukaupunkityyppistä, että niissä on eroa ja sitten toisaalta kaupungin sisällä on myös valtavasti eroja. Että on kyllä mahdollisuudet on ihan toiset, jos esimerkiksi käy peruskoulussa vaikka jossain keskustassa, kuin se, että käy sen esimerkiksi jossain Itä-Helsingissä, niin voi olla erilaiset lähtökohdat, erilaiset mahdollisuudet. Ja ne on sellaisia asioita, mitä voi niin kuin opettajan koulutuksella tietenkin parantaa ja sitten resurssoimalla ja huolehtimalla siitä, että on myös niin kuin tietoa esimerkiksi vaikka jatko-opiskelumahdollisuuksista ja just se ajatus, että mistä tahansa koulusta pitäisi pystyä pääsemään mihin tahansa niin kuin lukioon tai mihin tahansa sit jatko-opiskelupaikkaan. Et se on myös sellainen niin kuin mentaalinen juttu, että vaikka käytännössä sitä estettä ei olisi, niin se saattaa silti tuntua siltä, että sellainen on. On hirveästi asioita, jotka on mahdottomia niin kuin juuri tästä syystä kaikille ihmisille. Ja varmaan kaikille ihmisille on sellainen kokemus, että enpä olisi ikinä uskonut, että pystyisin tähän, mutta oikeassa kannustuksessa tai oikeiden ihmisten
tuella, niin mäkin oppinut argentinalaista tangoa, joka on, niin kuin tuntui ihan, että wow, että en ikinä olisi uskonut. Mutta että se niin kuin realismi, jos puhutaan siitä, että miten eriarvoisessa maailmassa me eletään eriarvoistuvassa yhteiskunnassa, sehän tässä on perseestä. Että aika hyvin tämä homma nyt tällä hetkellä on, mutta jokainen päivä on vähän huonompi kuin eilinen, niin se on vähän sellainen masentava meininki, että kiitti vaan, että tässä taistellaan. Mutta jos vertaa meidän naapurimaihin, Venäjään tai Viroon tai Tanskaan tai Ruotsiin, Norjaan ei voi verrata, siellä on paremmin kuin meillä, mutta kaikissa näissä muissa maissa, niin se polarisaatio on ajatellut sellaiseen pisteeseen, että nuorilla on jo sellainen identiteetti, että niillä on niin kuin rikollisen identiteetti, niillä on ongelmia systeemin kanssa. Ja jos tulee poliisi, niin sitten lähtökohtainen ongelma, että mulla on niin kuin se, että toi tyyppi on tossa, mikä sitten on jo niin iso muuri, että sen ylittämiseen ei riitä enää yksi sukupolvi. Että sitten me tarvii niin kuin alkaa miettiä, että miten me saadaan pikkuhiljaa tätä juttua menemään, mutta näistä tyypeistä, näistä niin kuin murhapojista, ne on nuori jätkiä, mä oon parikymppisten kundien kanssa, että niin kuin tekemisissä mä itse jo vanha, niin on poikia mulle. Niistä ei juuri kukaan, vaikka siellä on mukana kilpimiehiä linnassa, niin ei ne niin kuin identifioidu mitenkään systeemin vastaisiksi. Kaikki ne, ei niillä ole mitään poliisia vastaan tai vanginvartijoita vastaan, ja kaikki ne haluaisi olla hyödyksi tälle yhteiskunnalle. Kaikki ne tajuu, että ne on mokannut ja ne haluaisi siellä plussalle. Tällä hetkellä ne on miinuksella, mutta ne haluaisi tehdä jotain, mikä hyödyttäisi muita. Et siinä mielessä meillä on niin kuin aika hyvä tämä meidän kuvio. Meillä on ihan hirveän paljon menetettävää. Et ei ole täydellinen ollenkaan. Millään tavalla ei ole täydellinen tämä meidän nykyinen kuvio, mutta vitsi, meillä on menetettävää, jos vertaa, mitä tapahtuu meidän ympärillä. Ja okei, me ollaan ehkä menettämässäkin sitä, mutta joo, ei ole reilua. Kaikki ei mene oikein, se on niin kuin selkeä. Ja tuo, mihin Aleksis varmaan ainakin osittain viittaa, on siis se, että siinä, missä aikaisemmin suomalainen peruskoulujärjestelmä on pystynyt tasaamaan sosioekonomisia eroja aika tehokkaasti, niin viimeisimpien tutkimusten, niin 90-luvun laman jälkeen, niin kaikissa tutkimuksissa on niin kuin tullut esiin se, että se ei enää yhtä hyvin pysty tasaamaan niitä. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että hyvin koulutettujen kulttuurikotien niin kuin lapsista tulee taiteilijoita tai akateemikkoja, mutta sitten jos vanhempien koulutustaso on matala, niin on paljon vaikeampi enää nousta sieltä ylös, ja varsinkin pojilla on myös riski pudota vielä niin kuin sitä vanhempienkin luokka-asemaa alemmas. Ja tämä on sellainen kehitys, mikä pitäisi pystyä pysäyttämään ja kääntämään. Ja mun mielestä yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen pitäisi olla enemmän vastuu siitä, että minne ne menee puhumaan niiden koulutusohjelmista ja missä ne mainostaa itteensä ja missä ne järjestää tapahtumia. Että onko se keskustassa vai onko se Kontulassa? Kyllä. Se on niin kuin monta nyt tosi isoa ja tärkeää kysymystä pyörähtänyt tässä ringin ympäri, mutta just toi saavutettavuuden kysymys on niin kuin tosi, tosi keskeinen, ja ylipäätään se, että joku pystyy edes kuvittelemaan itselleen jotain tulevaisuutta. Niin täytyisihän se jossain näkyä mahdollisuutena, ja vaikka just itse pystyisikin, mutta hänen ympärillään olevat ihmisetkin sen näkisi. Niin kuin itse olen lähinnä kirjoittanut näyttelijän ammatista ja roolituksesta, vaikka viime aikoina yrittänyt niin kuin kirjoittaa, niin se on ollut yksi keskeisiä juttuja, just se, että mikä näyttäytyy mahdollisena, mitä näkyy. Mutta sitten tämä, mitä Silvia sanot tästä niin kuin sosioekonomisista kysymyksistä, niin siitä voisi itse asiassa mennä vähän tuohon niin kuin, identiteettipolitiikan tai intersektionaalisen feminismin diskurssiin. Eli tavallaan se tapa, miten puhutaan aika paljon mediassa, julkisuudessa ja myös ihan sillai kahvipöydissä tavallaan identiteeteistä, niin onko se riittävä? Tai miten, niin kuin, miten sä näet justiinsa sen vaikka syrjäytymisen kysymyksen, tai jääkö siinä muut eriarvoisuutta aiheuttavat tekijät niin kuin liian vähälle huomiolle? No siis musta identiteetti on hirveän hankala sana tässä yhteydessä, koska identiteetti on niin hirveän epämääräinen käsite. Ja se, miten identiteettipolitiikka käyttää sanaa identiteetti, ei useinkaan ole ihmisten arkikokemus identiteetistä, joka on joustava ja muuttuva, ja se on eri tilanteissa erilainen. Ja puhutaanko me nyt ammatillisesta identiteetistä, puhutaanko me niin kuin itsetunnosta, mistä me oikeastaan puhutaan, kun me puhutaan identiteetistä. Et ehkä jotenkin mä haluaisin
että jos voisi niin jotenkin tuohon keskusteluun vaikuttaa, jos me puhuttaisiin enemmän niistä mahdollisuuksista, me puhuttaisiin oikeasti siis ihan niin kuin vaikka siis taloudellisista resursseista, mitä vaikka jollain koululla esimerkiksi on erojen tasaamisessa. Ei tavallaan jotenkin konkretisoitaisi sitä, että mitä se tarkoittaa, jos halutaan parantaa vaikka joidenkin tiettyjen niin kuin väestöryhmien mahdollisuuksia. Ja niin. mitä se parantaminen sit myöskin on, niin kuin, että mitä me tarkoitetaan sillä parantamisella? Me eletään tällä hetkellä sellaisessa valtiossa, joka tavalla tai toiseen me ollaan hyväksytty se, että meillä on niin kuin olemassa tämmöinen rakenteellinen työttömyys. Ja meillä on olemassa tarpeellisempia ja sitten vähemmän tarpeellisia ihmisiä. Et kaikki ihmisiä ei tarvita tähän yhtä paljon. Tämä tietoisuus läpäisee kaikki nuoret. Kaikki nuoret tuntee omalta ostariltaan sen pultsarin tai sinne baariin menevän tyypin, joka on siis tarpeeton ihminen, jota ei vielä kuka ole murhaamassa tai tappamassa tai heittämässä alligaattoreille, mutta yhtä kaikki se on niin kuin meillä kestävyys, se on kävelevä kestävyysvaje. Ja me eletään sellaisessa yhteiskunnassa, jossa hyväksytään, että käveleviä kestävyysvajeita on joku 50%, että tämmöistä työttömyyttä me kestetään. Ja nämä ihmiset on tarpeettomia ja kyllähän ne kokee sen. Kyllähän ne ihmiset on tyhmiä. Kyllähän ne ymmärtää, että mä oon tälle maailmalle paitsi tarpeeton, niin myöskin haitallinen. Että olisi parempi, että mä hyppäisin katolta alas, koska mä syön nyt muiden kuormasta. Ja sitten asettaa semmoisen kilpajuoksun tietysti näille nuorille ihmisille, kun ne tietää, että okei, että jos käy huonosti, mä heitän nopalla nyt sitten alle 10, niin sitähän mä oon saakeli tarpeeton ja haitallinen muille. Ja tämä on se viesti, mikä me halutaan antaa tälle maailmalle. Niin aika rajuus maailmassa me eletään, ja ne, jotka tulee takamatkalta, joilla nyt on joku oppimishäiriö, lukihäiriö, mikä tahansa, päihdeongelma tai väkivaltaiset vanhemmat tai lievä kehitysvamma, niin kyllä siinä saa aika paljon duunia tehdä, että pääsee edes muiden rinnalle. No mitä sä näet, niin kun, mistä se johtuu? Siis siitä, että raha on niin kun keskiössä tai arvomääritelmänä se raha on suurin? Mutta siis arvot niin. Kovenee ylipäätänsä, että jos meillä hukkuu niin. Ihmisiä Välimereen, niin meidän täytyy jotenkin selittää, että minkä takia näin on niin arvokkaita kuin mitä me ollaan täällä Euroopassa. Eihän kaikki ihmiset ottaa se arvoisia. Tämähän on tämä niin kuin iso dilemma, jonka kanssa me nyt yritetään taistella, ja tällä hetkellä poliittiset puolueet enempi vähempi avoimesti julistaa tätä, että ihmisoikeus, niin tavallaan että se, mistä YK-ihmisoikeudet lähtee, että kaikki ihmiset on tasa-arvoisia, niin nyt me neuvotellaan siitä. Ja se heijastuu siihen, että nuoret tunnistaa tämän asian. YK on neuvotellut siitä jo pitkään, näin palestiinalaisena haluan vaan huomauttaa, että mut joo, mä näen, että toi jollain tavalla liittyy sellaiseen, miten mä nyt kuvaisin, kokoomuslaiseen retoriikkaan, jota on mun mielestä käyty aika pitkään jo Suomessa, tämmöisen niin kuin menestymiskulttiin, unelmaduuni, siis kaikki niin kuin tämän tyyppiset jutut, missä on joku sellainen ajatus, että jokaisen ihmisen kuuluu tavoitella jotain niin kuin mieletöntä menestystä, ja sitten toinen vaihtoehto on ikään kuin pudota kelkasta. Että jotenkin ei niin kuin nähdä esimerkiksi vaikka tämmöistä niin kuin duunariammattien arvoa ja merkitystä niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa, vaikka kaikki tavallaan tietää, että niillä on semmoinen, mutta ne ihmiset ei ole niinku kasti näkyvissä. Ja kyllä se tuli tuossa niinku koronakeskustelussa ylipäänsä niinku koronaan liittyvässä politiikassa tosi hyvin esiin. Et kaikki niinku hokee sitä, että hoitajat on niin tärkeät. Mutta sitten ei tule rahaa. Niin, kyllä. Et sit, niinku, sisupastillin. Kyllä, pannaan joku viiri heilumaan johonkin, niinku, että me tykätään teistä. Mutta ei sitten kuitenkaan niinku, fyrkkaa ei tule. Niin, aivan. Joo, todellakin, huhhuh. Ja siis tämä tietenkin liittyy niinku isompaan siis tuloerojen niinku kasvamiseen ja pääoman kasautumistrendiin, mikä nyt ei ehkä nyt Suomessa ole se, tai Suomi ei ole niinku tavallaan se ongelmallisin maa tässä suhteessa, mutta Suomessakin se kehitys on koko ajan näkyvissä. Niin. Tuloerot kasvaa ja niin pääoma kasautuu. Kaikki niinku jotenkin kytkeytyy samaan kuvaan, siis tavallaan tähän ilmastonmuutos, kapitalismi, eriarvoistuminen, tai että sitten siinä on myös paradoksaalisesti, vaikka eletään niin kuin suhteessa maailman tilanteeseen aika niin kuin kauheitakin aikoja, niin sit samaan aikaan ehkä itsellä on semmoinen olo, että on niin kuin toivoa näkyvissä juurikin siinä, että tämä ei voi jatkua näin. Että on tällä hetkellä tosi utelias sen suhteen, että mitkä arvot meille nousee keskiöön sitten, kun raha tai niin kuin talouskasvu ei voikaan enää olla se keskeinen arvo, tai mikä on meidän uusi algoritmi sitten, kun todetaan, että ihmiset kautta maailman sairastuu vaikkapa siitä algoritmista, joka yrittää koukuttaa maksimaalisen määrän käyttäjiä tuottamaan rahaa Facebookille tai näille, niin jos se algoritmi vaihdettaisikin vaikka tuottamaan maksimaalista
yhteisymmärrystä luonnon tai niin kuin ekologista tasapainoa, niin miten meidän käyttäytyminen muuttuisi. Tai joku tämmöinen, että tämä nyt on ehkä vähän hölmöäkin, että niin kuin yrittää väkisin löytää kauheasta tilanteesta jotain hyvää, mutta ehkä se on joku illuusio, jonka mun mielestä toi on niin kuin turvin yrittää niin kuin pysyä hengissä. Mun mielestä tämä on tavallaan just se keskustelu ja semmoista juttua, mitä niiden nuorten kanssa pitäisi käydä, koska nuorten ymmärrys on se, että maailma on jo valmis ja ne ihan kunnolla mahu tähän maailmaan. Tai jotkut niistä mahtuu, mutta kaikki niin ei. Ja se aiheuttaa sitten sellaista resignoitumista, joka sitten tuottaa tätä meidän onnetonta nykytilaa, että ne, jotka sitten ei pärjää, niin ei enää pärjää senkään vertaa. Ja sitten kun se on kiinnostavaa ollut se, että kun tilastoissahan meillä on, tilastot osoittaa, että suomalaiset tyhmenee. Että yhtäkkiä meillä on nyt tyhmiä lapsia ja nuoria. Niin kuin tilastojen valossa ei ne pärjää siellä PISA-testeissä muita. Nämä on niin kuin lukutaidottomia. No, mutta PISA-testeissä. Ei, mutta siis näin mä ajattelin, että tämmöistä se olisi, että mennään nyt katsomaan tyhmiä lapsia, että tähän on jännää. Ne pärjää PISA-testeissä, niin, se tarkoittaa, jännä, että ne mutta on tyhmiä. Eihän, siis, eihän niissä, anteeksi, mulla on kaksi lasta. Eikä niiden tekstitaidoissakaan ole mitään vikaa, mutta ne ei pysty vaan soveltamaan niitä omia tekstitaitojaan siihen formaattiin, mikä meillä on. Meillä tapahtuu tämmöistä eriytymistä valtavan paljon. Se on se ongelma. Ja jos me pystyttäisiin osoittamaan niille, että maailma ei ole valmis ja oikeastaan aika tosi keskeeräinen, niin se voisi olla aika kannustavakin asia. Tietysti niin, näille nuorille itselleen. Lapset ei niinku halua sitä. Tai siis mä yleistän näppärästi pari lasta kaikiksi maailman lapsiksi. Mutta anteeksi, kotiin vaan. Mutta usein on sellainen olo, että jos lapsille yrittää niinku luoda jotain semmoista toivon tai tulevaisuuden tai tasa-arvon, niin kun, että näin se on, että te voitte muuta, niin sitten ne katsoo vaan sillä tavalla, että äiti ei se noin mene, ei se vaan mene, et sä tiedä mitään. Että se todellisuus, missä lapset elää, on niin totta jotenkin niille, että musta tuntuu, että ihmiset vasta kun ne vähän kasvaa aikuisiksi, niin ne alkaa niin kun hylätä totuuksia, mutta voi olla, että mä en tiedä, miten te näette tämän. Mä ajattelin jotenkin, että ehkä tuommoinen joku toivo on niin abstrakti asia, että sitä on kauhean vaikea hahmottaa, kun jotenkin aikuisenakaan sitten ei osaa kiinni, että mitä se voi tarkoittaa. Ja, mutta mä mietin esimerkiksi tai näitä niin paria edellä esitettyä argumenttia, että jos mä mietin niin lukio-opettajana, vaikka tämänhetkistä lukio-opetussuunnitelmaa, ollaan kylläkin nyt tekemässä uusiksi, mutta tämänhetkistä, niin siellä on esimerkiksi hirveän vahvasti painottu yrittäjyyskasvatus. Ja mitenkään siis niin kuin väheksymättä yrittäjyyttä, joka on niin kuin tärkeä asia, niin musta se on niin kuin jotenkin outoa, että se on niin kuin sellainen iso painotus niin kuin lukion opetussuunnitelmassa. Miksei se ole kansalaisuuskasvatus? Miksei me opeteta nuorille, että miten yhteiskunnassa toimitaan ja miten yhteiskuntaan voi vaikuttaa ja miten maailman voi muuttaa paremmaksi? Kyllä. Et jotenkin tätä niin kuin mun mielestä se on niin kuin, ihan konkreettisesti, koska musta tässä niin kuin kansalaisuustaidot on monilla hukassa ja se tämänhetkinen ilmapiiri osaa, että apua maailma tuhoutuu ja kukaan ei osaa tehdä sille mitään, vaikka ratkaisuja on olemassa. Niin, kyllä. Ja mun mielestä se voisi, tai mä rupesin, niin. Miettii vaan sitä, että kuinka paljon me keskitytään koulussa, tai omaa lukioaikaa mietin, että kuinka paljon mäkin olen keskittynyt, tai en ole keskittynyt itteeni, vaan johonkin kirjaan, mistä mun on pitänyt kirjoittaa essee. Mä muistan ikuisesti Tuntemattoman sotilaan ja kapteeni Kaarnan, mutta sitten mä olisin voinut sillä ajalla miettiä sitä, että miten mä oon suhteessa tähän maailmaan, että kuinka paljon. Eikö se ole just sitä, että sä mietit sen kapteeni Kaarnan kautta sun suhdetta tähän maailmaan? Niin, tiinhän me kaikki. Mä sain siitä femmaa itse asiassa. Mäkin oon miettinyt Frodon kautta suhdettani maailmaan. Se on, joo. No ei, mutta sekin on tietenkin yksi asia myös, että olisi hyvä, että taide enemmän kuvittelisi tulevaisuuksia, jotka ei ole pelkästään dystopioita. Kyllä. Ja myös se, että koulussa ehkä nyt niin kuin tämä kritiikki kohdistuu niin kuin omaan ammattikuntaani, niin ymmärrettäisiin se, että voitaisiin lukea esimerkiksi sellaisia teoksia, jotka vähän enemmän niin kuin resonoi tässä ajassa, kuin takertua siihen johonkin kaanoniin, jota on tietenkin hyvä ja tärkeä tuntea, mutta se, että en mä tiedä, että onko se hyväksi se Tuntemattoman sotilaan niin kuin lukeminen nyt välttämättä olennaisen asia, mitä lukiolaisen täytyy elämässään käydä läpi. Et muitakin kirjoja on. Esimerkkeinkin puitteissa musta tuntuu, että siinä seurataan miehiä, ja mä en samaistunut niihin ollenkaan. Toivottavasti se ei ollut mun kurssilla. Ei. Kysyn tässä välissä, paljon meillä on aikaa. Onko? 30 minuuttia. Okei, ihanaa. Hyvä. Mä ajattelin, että pitää ruveta pikapuhumaan.
Joo, sä mainitsit Silvia vähän aikaa sitten tuossa siitä identiteeteistä. Haluaisin palata vähän siihen, tai kysymys oli siitä identiteettipolitiikasta ja siitä, että sanoit, että häiritsee se, miten identiteeteistä puhutaan, koska mä nyt yritän tunkea sanoja sun suuhun. Kaikin mokomin. Sanoitko näin, että identiteetti on yksilölle muuttuva ja häilyvä ja kaikkea tätä, mutta sitten siinä poliittisessa puheessa niitä niinku liitetään ja oletetaan ja väitetään, että ihmiset on sitä tai tätä tai totta tai kuuluu näihin ryhmiin. Niin, siihen, lisään niin. Tähän väliin, että totta kai siis se on jossain määrin välttämätöntä, jotta me voidaan sanoa, että meillä on ryhmä, jonka niin kuin asiaa pitää edistää. Siis, että siinä mielessä joo, mutta jotenkin se tuntuu, että se liukuu ehkä vähän niin kuin muullekin alueelle se sellainen tietty niin kuin niputtaminen. On, ja siinä on jotain jännää, että se mun niin kuin kokemuksen mukaan niin kuin identiteeteistä puhuminen, jopa ryhmäytyminen, toimii niin kuin turvallisissa ja aika suljetuissa tiloissa. Ja semmoisissa tiloissa, jossa on kokemus, että kaikki tietää, mistä puhutaan, mutta heti kun se siirtyy julkisuuteen, se keskustelu, niin se muuttuu aika väkivaltaiseksi ja jotenkin kummalliseksi, ja siihen ei enää saa kiinni. Mutta sitten on tullut, että identiteettipolitiikka, vaikka se on lähestulkoon kirosana tänä päivänä, en tiedä miten muut ajattelee, mutta siihen liitetään aika paljon niin kuin vaikeita asioita, mutta se on kuitenkin syntynyt nimenomaan tarpeesta nimetä, nähdä, tunnistaa, vastustaa rakenteellista sortoa, joka kohdistuu faktuaalisesti niin kuin eri ihmisryhmiin. Ja identiteettipolitiikan historia on pullollaan niin kuin uskomattomia esimerkkejä siitä, että se myös toimii. Jos puhutaan vaikka Pride-liikkeestä, joka oli mustien transnaisten aloittama liike, joka tänä päivänä on niin kuin muuttanut Suomen koko niin kuin tavallaan keskustelua queer-vähemmistöistä tai siitä, että ketä meidän niin kuin yhteiskunnassa näkyy ja miten ihmisistä puhutaan. Että eihän meillä enää niin kuin heitetä ainakaan tuolla niin kuin isossa mediassa homovitsejä, tai jos heittää, niin sitä heittää joku itse homoseksuaali ihminen, tai että siinä on niin kuin eri, se on aivan eri se niin kuin sävy, ja se on pitkälti mielestäni identiteettipolitiikan ansiota. Toinen on tietenkin Me Too-liike, jonka niin kuin monista sitten tavallaan säikeistä voidaan keskustella vaikka kuinka pitkään, mutta kiistatta se, että vaikka minä näyttelijänä voin sanoa, niin kuin todistaa sen, että mun omalla alalla keskustelu on muuttunut Me Toon myötä. Että siellä ei enää puristella pyllystä. Se ei vaan niin kuin sitä ei tehdä, tai jos joku yrittää, niin sille voi sanoa ääneen, ja se seuraava reaktio ei ole se, että no hei, tämä nyt on tällaista, tai että älä nyt, vaan ihmiset säikähtää. Ja niin kuin, että mä koin sen tosi niin kuin hätkähdyttävänä ja terveenä. Mutta sitten samaan aikaan se keskustelu voi muuttua niin kun ulos sulkevaksi, hankalaksi ja tosi toksiseksi, jos se muuttuu semmoiseksi, että muhun aletaan vaikka liittää niin kun ulkoapäin identiteettejä tai oletuksia, tai mä en enää saakaan olla yksilö. Ja tää tuli tämmöinen palopuhe tähän väliin, mutta niin kun itse vaikka olen paljonkin omissa teoksissani puhunut just siitä, että millä tavalla mä vaikka koin ihan rodullistamiskeskustelun aika isosti rodullistavana niin kuin itse, kun sitä alkoi tulla ulkopuolelta, kun yhtäkkiä mä en enää saanutkaan olla tavallaan vaan näyttelijä tai taiteilija, vaan mulle satelee kutsuja niin kuin keskusteluihin mun identiteetistä. Ja tavallaan tein sen kanssa kaupat, siinä meni monta vuotta vasta, kun tein esityksen aiheesta, ja sitten koin, että nyt mä oon avannut tämän pelin, että mä voin tulla puhumaan vaikkapa tähän tilaisuuteen, mutta sitä ennen se oli niin kuin vaikeeta, mutta Mitä se niin kuin? No siis mulla on toi ihan sama kokemus. Mä luulen, että se liittyy just siihen, että millä tavalla ihminen hahmottaa oman identiteettinsä. Että mä oon puoliksi iranilainen ja puoliksi suomalainen, ja tavallaan rodullistamiskeskustelun myötä mä tulen, mut niin kuin otetaan vastaan suomalais-iranilaisena ihmisenä, vaikka kansallisuus tai etnisyys on mun niin kuin identiteettilistassa jossain tosi pitkällä. Ne ei ole ollenkaan niin kuin mulle tärkeimpiä asioita, miten mä hahmotan sitä, että kuka mä olen. Että mulle esimerkiksi se, että mä oon niinku Itä-Helsingistä, on niinku ihan hiton paljon niinku isompi juttu. No okei, nykyään mä en enää asu siellä, mutta mä oon edelleenkin identiteetiltäni itä-helsinkiläinen. Että kun joku kysyy, että missä sä asut, no mä asun Tampereella, mutta mä oon siis itä-helsinkiläinen. Ja jotenkin se suomalaisuus ja iranilaisuus ei musta ole niinku ollenkaan olennaisia kysymyksiä. Totta kai sen ymmärtää sen niinku siinä poliittisessa kontekstissa, että se on niinku
olennainen asia, mutta mun elämässä se ei ole. Eikä se tarkoita, että mulla olisi problemaattinen suhde suomalaisuuteen tai irlantilaisuuteen. Ei ole, mulla on helppo suhde niin kuin enimmäkseen kumpaankin. Mutta näinhän siinä just tapahtuu. Eli se, tavallaan se identiteetti niittautuu sen yhden ominaisuuden kautta jotenkin sen ihmisen. Jotenkin se, että näin sitä katsotaan. Tai sama voi kohta niin kuin sukupuolta. Et naiseus ei ole mun identiteettilistalla niin kuin mitenkään kärjessä. Mutta olen mä niin kuin nainen, ei siitä, en mun tarvitse asian kanssa riitellä myöskään, mutta se ei ole jotenkin juttu, mistä mä kauheasti jaksaisin puhua, tai se ei kiinnosta mua niin kuin mun omassa tapauksessa. Ja musta tuntuu, että mä oon taas jäänyt kiinni mun omaan ruskeuteen, mä jotenkin pääsen siitä, mä en pysty päästä siitä irti, koska se on jotenkin niin läsnä kaikkialla, ja vaan läsnäolo tosi valkoisessa instituutiossa vaikuttaa ihan sairaasti siihen, että mikä olo mulla on silloin, kun mä oon luokalla vaan toinen ruskea ihminen. Miltä musta tuntuu, kun opiskelijoita otetaan uudelle luokalle ja siellä on vaan kaksi vähemmistöedustajaa. Ja sit mä oon silleen, kaksi vuotta meni, mut tää tilanne on edelleen sama. Mutta tuohon identiteettiin liittyy myös niin kun sit sen, tää toinen puoli, jonka huomaa esimerkiksi, me oltiin Outokummussa Saarisen Mikko eli Atomi Rotan biisin tekijän kanssa, joka on elävä legenda. Niin sitten siellä Outokummus, okei, melko homogeeninen jengi, ne on niitä flanellipaita poikia siellä sitten luokallinen, mutta ne niinku kysyy, että mitä te täällä teette? Että miksi te tänne tuutte? Ja sitten me otan teidän takia, että me tultiin katsoa, että sitten ne jotenkin, miksi te meidän takia olette vaivautunut tänne asti, koska ei me olla minkään arvoisia. Niin kuin, että ei meillä ole mitään identiteettiä, ei meillä ole mitään väliä, me kadotaan, me ollaan niin kuin katoavaa. Se on niin kuin, että jumalauta, että jos 15-vuotiaalla suomalaiskundilla on sellainen fiilis, että mä en ole niin kuin kukaan enkä minkään näköinen, enkä mä oon semmoisen vaivan ja arvon, että tänne voisi kukaan tulla vierailulle tänne luokkaan. Niin kyllä me ollaan mokattu aika pahasti, koska eihän meillä ole mitään muuta kuin meidän nuoret. Että jos ei me nyt saada niitä messiä ja jotenkin innostua näistä meidän hommista, niin kelle me nyt sitten selitetään näitä? Että mikä se, me ollaan niin kuin auringonlaskun kanssa. Joo, no toi on just se asia tavallaan, että miksi intersektionaalinen feminismi on tavallaan hirveän niin kuin tervetullut kulma kaikkeen keskusteluun, niin kuin just tämä intersektionaalisuus, että se ei tarvitse olla niin kuin musta tai ruskea, eikä tyttö niin kuin jäädäksi, tai ollaksesi syrjäytymisvaarassa itse asiassa tilastojen valossa, se on niin pikemminkin päinvastoin. Eli meidän todella pitäisi huomioida esimerkiksi luokka, asuinpaikka ja tämän tyyppiset asiat niin kuin vahvasti siinä keskustelussa, kun me puhutaan tasa-arvosta ja tavallaan tiedostaa, että ne voi olla niin kuin ne kompastuskivet joissain tapauksissa. Mutta tuohon, mitä Sofia sanoi, niin tuo on musta niin kuin hyvä esimerkki tavallaan, että miten niin kuin erilainen kokemus meillä on niin kuin tässä maailman ajassa. Se, että ihmisiä ei voi niputtaa ikään kuin myöskään niin kuin kokemuksensa puolesta samaan ryhmään, niin kuin vaikka onkin esimerkiksi tausta jossain muualla tai joku voi sanoa, että sä kuulut niinku tohon porukkaan, niin voi sanoa, että joo, kuulun, mutta en koe tätä. Joku taas, että joo, itse asiassa mä täysin tunnistan tämän. Mutta sitten samaan aikaan mä elin tosi pitkään silleen, mä oon valkoinen. Tai että mä en edes ajatellut sitä mun ruskeutta. Ja sitten vuosi sitten mä älysin, että hei, niin onkohan tästä ollut mulla jotenkin. Tai että onko mä kokenut rasismia, kun mä en ole miettinyt sitä ollenkaan. Ja sitten mä rupean vasta nyt silleen huomaa tilanteet, missä mua ei kohdella tasa-arvoisesti. Niin, ja mä luulen, että aika monille, niin kun, mikä se termi nyt on, ei etnovalkoinen, suomalainen tai joku. Mutta siis, mä en tiedä sitä sanaa, mikä on niin kun toimivin sana, mutta ei valtaväestöön kuuluvalle, niin tässä maassa kasvaneelle niin on hyvin tuttua kokea. Niin kun, ja lisätään siihen nyt sit vielä vaikka hetero ja mies ja kaikki. Mutta siis tavallaan se normikeho, normi on se, joka on tavallaan neutraali. Niin kuin antiikin aikaan puhuttiin, että vapaa mies elää mielen elämää ja naiset ja orjat elää kehon elämää. Niin mä niin kuin näen tavallaan ton saman tapahtuvan edelleen suomalaisessa vaikkapa representaatiossa, että ketkä me nähdään kehoina ja ketkä me nähdään mielinä. Mutta ihmiset, jotka on niin kuin tavallaan joutuneet elämään kehon elämää, niin ei välttämättä kaikki, enkä voi väittää kenenkään toisen puolesta mitään, mutta melko vääjäämättä kasvaa jonkinlaiseen sisäistettyyn seksismiin, sovinismiin, rasismiin. Niin kun, et se on, ja se on melkoinen mindfuck niin kun kasvaa, koska sit en mä kuitenkaan voi vaikka minä niin kun olla mitään muuta identiteettiä kuin mitä mä oon. Mä tunnistan tosi hyvin vaikka ton
kysymyksen tuosta, että mitä sä sanoit, että olen tarttunut tai siis että se ruskeus on niin kuin... Se vaan on. Niin, mutta se on musta. Niin, mutta en mä niin kuin osaa sanoa, että voiko sanoa, että se olisi niin kuin hyvä tai huono tai niin kuin missään tavalla vaikka huono asia. Että enemmän mua kiinnostaisi, että miten me luotaisiin tila, jossa monenlaiset identiteetit on mahdollisia, jossa identiteetin ytimessä voi olla niin kuin ruskeus ja nimenomaan se, ja jossa on nimenomaan tarpeen päästä omaan viiteryhmään, jakamaan kokemuksiaan ja saada kasvaa siinä niin kuin niin tappiin asti kuin voi. Tai jossa runon lausujuus on niin kuin identiteetin syvimmässä ytimessä ja jossa haluaa tulla niin saatana runonlausujaksi, ettei kukaan voi olla enempää sitä. Ja sitten avautuu sieltä johonkin muuhun, mutta sitähän identiteetti on, että Suomi, niin kuin Susanna Kuparinen joskus muistaakseni se sanoi vaan, että Suomi on yhden totuuden maa. Että miksi meillä on niin hirvittävä tarve luoda joku diskurssi, jota kaikki noudattaa yhtä aikaa, että voistaisiko me päästä jonkinlaisiin niin kuin rinnakkaisuuksiin. Mutta toi on tietysti siis just toi kaikki, mitä sä sanoit, niin on se, että miksi sitä identiteettikeskustelua tarvitaan, vaikka se niin kuin mua henkilökohtaisesti ärsyttäisikin. Koska on, niin kuin, on se faktuaalisesti selvää, että jos on valkoinen tai valkoisesta menevä ihminen, niin se ei joudu pohtimaan tätä. Kyllä se voi niin kuin lähestyä sitä runonlausujuuden identiteettiä niin kuin suin päin paljon helpommin kuin taas ihminen, joka tulee koko ajan lokeroiduksi vaikkapa ihon värinsä vuoksi johonkin ryhmään, niin kuin vaikka niihin somaleihin esimerkiksi. Joo. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Noin. Niin, sitten, mulla tuli vaan tuosta nyt mieleen, kun sä puhuit siitä, että miten me voitaisiin tehdä jotenkin, tai alkaa tekee asioita, tai antaa tilaa kaikille mahdollisille, niin kuin, tai että ehkä se on se normi. Tai niin mä rupesin miettimään länsimaalaista taidetta, ja miten, tai kuinka paljon sitä tai miten sitä opetetaan, niin sitten mä jotenkin kirjoitin eilen ylös, että niin, että mehän tehdään periaatteessa vähemmistötaidetta, jos mietitään maailman konseptista. Tai jotenkin, että jos 80% ihmisistä ei ole muuta kuin valkoisia ihmisiä maailmassa, niin että Suomen konsepti, tai Suomessa joo vähemmistötaidetta, mutta sitten... Niin maailman mittakaavassa globaalisti me tehdään vähemmistö. Niin. Ja todennäköisestihän, jos meidän representaatio muuttuu ja jos niin kuin vaikka Hollywood... sammuu ja Bollywood tuleekin keskiöön ja vaikka kiinalainen niin kuin fiktioteollisuus, niin me ollaan niin kuin ihan faktisesti tavallaan myös saatetaan alkaa itsellemme näyttäytyä vähemmistönä. Se on aika kiinnostavaa. Tämähän on juuri se, mitä monet pelkäävät, mutta tää oli... mitä meistä jää tänne. Joo, mutta se voi tehdä ihan tosi hyvää meille kaikille. No, näin voidaan syleillä sitä jo nyt ajatuksena. Ei se suomen kieli kuole, se on niin täydellinen kieli, että kyllä se pysyy. Pidetään kiltisti siitä huolta. Itse asiassa sä avasitkin jo tuota seuraavaa kysymystä, jota täältä etsiskelin. Liittyen taideopetukseen tai opetukseen ylipäätään, mutta sä oot siis Taideyliopiston oppilaskunnan puheenjohtaja ja paljon tuonut just siellä näitä kysymyksiä, representaatiokysymyksiä ja länsimaisen taidekäsityksen kysymyksiä esiin, niin miten ajattelet, kuinka paljon tämä länsimainen taidekäsitys, länsimaiden ihmiskäsitys oikeastaan ja länsimainen ihmisnormi vaikuttaa opetuksen laatuun ja sisältöön? Ja miten sä näet, niin kun, onko tarve dekolonisoida opetusta? On. Kiitos. No niin, seuraava kysymys. Jatka vaan. Niin, ehkä vaan, tai siis mä huomaan vaan itse, no niin, aina puhun omasta itsestäni. Saat puhua. Mutta niin, että kuinka paljon, se vaikuttaa mulla tosi paljon häpeää, että kuinka paljon niin kun, mä haluaisin ehkä tehdä teoksen, jos mä toisin esiin mun marokkolaisuutta, mut mä en välttämättä siitä, en mä enää muista, mitä mä olin sanomassa. Mut niin, että kenellä mä sitten teen sitä, tai että kuka tulee katsoa teosta, johon ei välttämättä pysty samaistuu tai saa sitä jotenkin kosketuspintaa siihen. Ja näin. Mites? Mä haluaisin vielä lisää tähän jonkun jutun. Mutta niin, ehkä itse tekee lähtökohtaisesti jotenkin taidetta ja asioita jotenkin tosi inhimillisesti, tai jotenkin tosi arkisten asioiden kautta, jotka on loppujen lopuksi no länsimaalaisessa kontekstissa tosi yleisiä. Tai että niinku, et
Niin, mä jotenkin ajattelen taiteilijuutta, että onko ylipäätänsä olemassa mitään abstraktia yleisöä. Että mun mielestä taiteilijat, niin kuin Isaac Bashevis Singer kirjoittaa rabbeista hyvin, että rabbi ei ole sellainen tyyppi, joka valmistuu papiksi ja jolla on joku rabbin vaate, vaan rabbi on se tyyppi, jonka luokse ihmiset tulee. Se on rabbi. Runoilija ei ole se tyyppi, joka julkaisee runokirjan tai valmistuu kirjoittamisen maisteriksi niin kuin meikäläinen. Mä en ole runoilija. Runoilija on se ihminen, jolta pyydetään runoja. Ja se usein tapahtuu, niin kuin tarkoitan siis tällä sitä, että usein se taide, jota tehdään, tai ainakin se taide, mitä mä oon nähnyt, mitä tehdään niissä ympyröissä, missä meikäläinen hengailee, niin ei tietenkään ajattele olevansa mitään taiteilijoita. Mutta mä oon nähnyt, kun runoilijoita syntyy. Mä oon nähnyt, kun Sörnäisten vankila nuorteosastolla joku tyypeistä onnistuu kirjoittamaan semmoisen tekstin, että ne muut alkaa pyytää siitä lisää niitä tekstejä, koska ne sanoivat, että toi, mitä sä just nyt oot sanonut tai mitä sä kirjoitit, on se, mitä mä tunsin sisälläni, ja jolla mulla ei ollut sille sanoja, mutta sulla on ne sanat sille. Ja jotenkin tämä on minusta aika keskeinen juttu, mikä liittyy taiteen tekemiseen, että se taide syntyy, myöskin taide niin kuin synnyttää oma yleisönsä ja synnyttää omat samastumispisteensä ja kohtansa, ja jotenkin tässä suhteessa, okei, tämä on käyttölyriikkaa, mutta ei se pointtikaan ole se, että me eristetään se teksti, joka siellä on syntynyt, ja viedään se esimerkiksi Marokkoon ja käännetään se arabiaksi. Ei sillä ole mitään, että se toimii siinä maailmassa kauhean vahvasti. Ja tämä on minusta yksi, jotenkin, että kun puhutaan taiteesta, taiteen tekemisestä, niin siinäkin aika paljon asioita, mitkä pitäisi määritellä, että mitä kaikkea me tarkoitetaan sillä yleisöllä tai sillä teoksella. Joo, ja sitten mä mietin ylipäänsä, tämän hetkellä onkin myös mietin kirjallisuuskeskustelua, mä en tuossa saa tanssia tavallaan, se ei ole mun asiantuntemusaluetta, niin mä en pysty siitä puhumaan, mutta kirjallisuuskeskustelussa on tällä hetkellä niin kuin tosi vahva jotenkin sellainen, että se liittyy tähän autofiktiotrendiin tai autofiktion niin kuin jotenkin sen termin käytön trendiin, niin jotenkin semmoinen hirveän niin kuin tuntuu, että jotenkin ikään kuin se on niin kuin lukemisen lähtökohta tai tarve olisi löytää niin kuin oma itsensä sieltä tekstistä. Ja se musta vähän niin kuin vinouttaa sitä, koska niin kuin joku ihan toinen voi olla samastuttava myös. Jos me ajatellaan taidetta, niin tavallaan musta taiteen idea on se, että sehän ei ole niin kuin, että no mä puhun tässä nyt arabiaa, sä et ymmärrä sitä, vaan että sehän vie sen koko niin kuin kielen tai minkä tahansa ilmaisumuodon sellaiselle tasolle, josta toinen voi löytää jotain koskettavaa, vaikka se ei olisi tavallaan se vaikka äidinkieli tai tausta tai joku muu ei olisi sama. Ja jos mä ajattelen varsinkin tanssi nyt sekin liikkeen kieli, niin siinähän on niin kuin paljon myös semmoista universaalia ja se on niin kuin ruumiissa tuntuvaa ja kun katsoo joku tanssiin, niin omat jalat alkaa sätkiä ja näin. Et, niin, mä näen, että yleisö voi olla niin kuin hyvinkin kiinnostunut siitä, vaikka ne ei välttämättä olisi lähtökohtaisesti just marokkolaisuudesta kiinnostuneita. Mm. Ehkä se avaa sen kiinnostuksen se teos. Saattaa olla. Mut sit musta tuntuu, että tanssinkin alalla tekstille ja verbaalisuudelle on tullut hirveän jotenkin paljon enemmän annettu sille hirveästi arvoa nyt viime vuosien aikana, vaan sen takia, että sun pitää osata sanottaa se, että mitä sä teet, jotta sä saat rahoitusta, koska sä oot kiinni tässä kapitalistisessa maailmassa. Here, here. Se on kyllä ihan totta, joo. Se kaikki tavallaan liittyy siihen, että miten verbalisoin tämä. Mitä järkeä on tehdä kuvataidetta tai tanssia tai musiikkia, jos se tyhjenee sen selitykseen. Niin musta se on niin hullua ylipäätään kirjoittaa joku hakemus, kun eihän mä tiedä. Että mitä sä alat tekemään. Siis mä haen rahaa silleen, että mä voisin tietää joskus jotain. Mutta niin kuin, sillä, että voittako, please, tota. Nyt vaan, että mä oon tehnyt 10 vuotta tätä. Kyllä mä teen sen työn kiltisti. Mä tekis mieli vaan sillä, että ihan oikeasti koneen säätiö nyt, että miksi tämä on rohkea. No en tiedä, onko rohkea. Hmm. Tämä on pelokkain avaus koko maailmassa. Minä, anteeksi, mutta tässä tuli ihana tämmöinen sparraustuokio, mutta mä haluan myös oman sparrini sulle nyt sanoa tähän Marokko-teokseen. Joo, siis mä haluan ainakin nähdä sen Marokko-teoksen. Me kaikki halutaan nähdä se teos. Siellä on ainakin yksi ihminen siellä yleisössä. Mutta siis itselleni, kun on tehnyt... Kyllä mä tiedän, että mun äiti on aina siellä. No sit siellä on kaksi. Mahtavaa. Kaksi on jo yleisö. Joo, ja minä tulen ja maksan lipusta ammattilaishinnan. Mutta siis vaan se, että mäkin olen tehnyt henkilökohtaisen esityksen Palestiinaan liittyen, minun Palestiinani nimisen esityksen. Ja se on niin oikukasta, että mitä katsojat sieltä näkee.
että ei ne kato sitä, mitä mä siellä teen. Tai siis ne palautteet, mitä ihmisiltä tuli, oli niin käsittämättömällä tavalla niin kuin toisistaan poikkeavia. Joku tuli itkemään, että annoit anteeksi, annoit rakkaudelle mahdollisuuden ja olen miettinyt tätä viikon. Siis okei, ihanaa, että mä hehkutan tässä omaa esitystäni. Ja sitten joku toinen tuli kertomaan, että hän sai voimaa nyt tehdä oman soolon aiheesta, jota on miettinyt tosi pitkään, joka ei liittynyt millään tavalla Palestiinaan, ihan toiseen aiheeseen. Hän teki sen soolon ja näin, mutta että sit se on jännä juttu, että kun tekee jostain itselleen tärkeästä, niin tavalla tai toisella se resonoi, mutta että sitä ei voi hallita. Plus mä ajattelen, että vaikka samaistuminen on tärkeää, niin myös toisen kokeminen on tärkeää. Et taiteen merkitys myös siinä, että nähdä niinku kokemuksia, joihin ei pysty samaistumaan, voi olla niinku äärimmäisen tärkeitä. Että me ei olla samoja, vaikka me ollaan niin samaa. Musta tuntuu, että me tarvitaan sitä nykyään enemmän kuin koskaan. Mä mietin, että mikä niinku monen ihmisen todellisuus on, jos miettii tätä niinku, somekulttuuria ja selfieiden ottamista. Tosi moni ihminen elää niin kuin monta tuntia viikossa katsomalla omaa naamaansa. Ja se on musta omituinen kehityskulku niin kuin tässä maailman ajassa. Ja tuottamalla omaa naamaansa. Niin jotenkin me tarvitaan muiden naamoja ja ehkä vielä jotain muuta kuin naamoja. Siis tähän liittyen ja esikuvia editettiin liittyen, niin mä jotenkin ajattelen, että mun elinaikana hienoimpia asioita, mitä on tapahtunut, on itetaiteen keksiminen. Et keksittiin tämmöinen kuin itetaide. Aikaisemmin nämä ihmiset oli kylähulluja. Niille naurettiin ja lapset heitti mädillä perunoilla niitä, kun niillä oli päihdeongelma ja ne teki autotallissa jotain hassuja asioita ja kötöstyksiä. Ja sitten jossain vaiheessa ymmärrettiin, että ehkä nämä ihmiset voisivat opettaa meille jotain. Ehkä nämä ihmiset tekevät jotain semmoista, mitä me ei osata ennakoida tai selittää, mutta jos me keskitytään siihen, niin se voi paljastaa meille jotain meistä itsestämme, joka nimenomaan ei vastaa sitä käsitystä, mikä meillä valmiiksi on, joka on vähän tätä Marokko-hommaa. Ja sitten niin kävi, että vähäksi aikaa muutamat nerokkaat tyypit istuivat alas ja keskittyi siihen ja syntyi itse taide. Ja yhtäkkiä me ymmärrettiin, että jumalauta, että nämähän on taiteilija, nämä on hulluja, nämä mitä kylähulluja on. Nämähän on saatana taiteilijoita, ja niistä moni on tehnyt kansainvälisen uran. Moni niistä on niin kuin pystynyt opettamaan estetiikkaa niin kuin rautakangesta vääntämällä ja muuttamaan ihmiskuvaa ja opettamaan meidät näkemään paljon laajempia kokonaisuuksia kuin mitä meistä tajuttiin voivamme nähdä. Tämä itetaide on tämmöinen ilmiö, että tämä voi tapahtua kaikissa muissakin taiteissa kuin kuvataiteissa ihan vastaavalla tavalla. Ja se on musta sellainen juttu, mikä jos me ajatellaan, niin kuin identiteettiä tässä meidän keskustelussa ja jotenkin tätä maailmaa, joka polarisoituu ja jossa ihmiset ei enää löydä kunnolla itteensä, jotka tuottaa omaa naamaansa nettiin, niin me tarvitaan tämmöisiä itetaidepläjäyksiä. Me tarvitaan, niin kuin taide on nimenomaan se, mikä meidät pelastaa. Jos meidät joku on pelastamassa täältä kurimukselta, niin mä kyllä sanoisin, että se löytyy sieltä. Joo, ja sitten tavallaan mietin myös sitä, että itetaide, että olisiko ennen taiteen koulutuksen ja taiteen niin kuin institutionalisoitumista, niin ne ollut ne kylähullut ihan vaan taiteilijoita, että se on vaan tultu, kuljettu matkaa ja tultu lähtöpisteeseen niin tai ehkä, lähemmäs sitä. Ehkä se, että he eivät ole käyneet sitä akateemista taideuraa, niin myös tarkoittaa, että ne ei ole samalla tavalla sen länsimaisen taidekäsityksen niin kuin saastuttamia. Ne lähestyy sitä jostain toisesta kulmasta sen takia tekemistä tai luovuutta. Nyt meillä on ehkä semmoinen 8 minuuttia, 7 minuuttia aikaa vielä, niin onko tullut kysymyksiä mieleen? Ei ole sieltä internetistä, ei ole tullut kysymyksiä. Onko siellä ketään? Täällä on. Joo, no niin, Sofian äidillä on kysymys. Joo. Otapa mikrofoni, ota alusta. Niin. Joo. Sä kysyit niistä. Nyt taitaa olla. On. Kysyit niistä Outokummun pojista, tai puhuit. Niin mun tuli mieleen, että onko heitä niinku pyydetty johonkin. Kun sä sanoit, että miksi te tuutte tänne. Niin heitähän voisi kysyä johonkin, kertoon siitä omasta
elämästä. Se on just, ja Outokumpu siis vaan kuvainnollisena paikkana, pienenä paikkakuntana, että ei leimata ketään outokumpulaista yhtään mihinkään, että se voi olla minkä tahansa posio tai muu vastaavallainen pieni paikkakunta. Joo, musta se on se juttu, että nimenomaan sieltä meidän pitäisi mennä etsimään sitä matskua. Ne on niitä tyyppejä, joita meidän pitäisi kysyä. Se on se, toi, juuri noin. Juuri noin. Et en mä niinku, mähän on siis se mun duuni, mitä mä teen, on se, että mä yritän, ei mulla ole kaasti mitään, mitä mä voisin opettaa, kun ne tietää ne kaikki ne asiat on ne nuoret, mutta se, että et saa olla ne kanssa tekemisissä ja et saa nimenomaan oppia niiltä. Et, ja sit voi joskus olla etuoikeutetussa tilanteessa, että mä voin nimenomaan tuoda semmosia tyyppejä esiin. Niin se on mun se, mitä se duuni, mikä on just olennaista, mikä on tärkeää. Joo, ja jos mä lisäisin tuohon vielä, niin mä jotenkin kaipaisin niitä Outokummun poikia tai minkä ikinä tyttöjä jostain, niin tämmöisiin paneeleihin myös. Kyllä. Ja näissä on aina vähän tämä niinku hassu, että no onneksi Sofia on nyt täällä niinku edustamassa nuorta Outokummu. Ihmistä. Että on aina tämmöinen, että nuorilla on nykyään vaikeaa ja epätasa-arvoa. Ja jotenkin tulee vähän semmoinen jotenkin, että niin et ihmisillä, joilla kuitenkin menee aika hyvin, niin me tullaan niinku kertoa, että muilla menee huonosti. Niin se on vähän jotenkin semmoinen vinouma jotenkin niin. Lähtökohtaisesti. Joo, tai joo, kyllä, kyllä. Joo, mutta itse asiassa hyvä, että kysyit tuosta, koska mä olin kanssa tänne sitä miettinyt näistä, tästä Aleksiksen työstä myös. Olisin vähän enemmän kaivannut kuulla, että kun sä oot työskennellyt syrjäytymisvaarassa, tai jo ehkä, miten voiko sanoa syrjäytyneiden? Tai, vanki on aika syrjäytynyt. Niin, no vankila on aika niin pitkä. Voi sanoa ainakin, no joo, niin nuorten kanssa. Ja, niin miten, mitä se niin kuin teet, tai mitä te teette niiden kanssa, ja mitä siitä niin kuin seuraa? Tosi pitkä kysymys, ja vastaan lyhyesti. Tunti, jos mä vastaisin, mutta pointti on se, että yleensä näillä ihmisillä on sellainen kokemus, että ne ei ole tullut kuulluksi eikä ymmärretyksi, että ne ei ole saanut ääntään kuuluviin, ja että sillä ei ole väliä myöskään. Mikä ja se tämä on lähtenyt jo niin kuin päiväkoti- tai koulujästä liikkeelle. Joo, usein niin kuin semmoisista kodeista ne tulee, jos on jo väkivalta ja päihteitä, ihan lapsesta asti, ja sitten on oppinut ratkaisemaan ongelmat väkivallalla ja päihteellä ja synnyttämään ongelmat väkivallalla ja päihteellä ja kokee aika karulla tavalla ulkopuolisuutta. Niin se mitä mä pyrin ja haluan saada ne tekemään, että ne saisi äänensä kuuluvia, että pystyisi tekemään itsensä ymmärrettäväksi muiden silmissä. Ja tässä sitten tuen mahdollisuuksien mukaan ja kaikilla mahdollisilla työkaluilla. Mulla on aika iso työkalupakki, että mä en tee yksin tätä duunia ollenkaan. Mä oon vaan järjestämässä tätä, että mulla on ihan oikeatkin ammattilaisia mukana. Mä oon vaan tää niinku myyjä, tarjoilija ja sit pihvit tulee erikseen. Ja sit kun se onnistuu, niin se toimii omana palkintona. Jokaisella ihmisellä on semmoinen tunne, että onnistuu kirjoittamaan joku semmoisen asian, että vitsi, tässä se kiteytyy, mitä mä oon kelannut. Et nyt mä sain sen talteen, sit on hirveän huojentunut ja helpottunut olo. Niin se on se, mitä mä pyrin saamaan tapahtumaan ja usein onnistutaan siinä. Ja sitten se tietysti motivoi jatkamaan siihen duuniin. Että kykenee artikuloimaan ja työstämään omia fiiliksiä, ajatuksiaan ja omaa identiteettiä ja omaa taustaan ja omia kokemuksiaan sellaisella tavalla, joka olisi muiden ihmisten tavoitettavissa. Se voi olla vaikka mikä se tapa, se voisi hyvin olla tanssi. Ei silloin niin oikeastaan mitään väliä, että se vuorovaikutus on se keskeinen juttu. Ja sitten myöskin, että se tyyppi, joka sitä tekee, niin saa niin kuin jujun päästä kiinni, että se jotenkin alkaa työstää sitä omaa hommaansa. Ja moni niistä alkaa tehdä musaa. Ja siihenkin meillä on ihan hyvät valmiudet. Mutta tekstipohjaista työtä on se, mikä on se mun spesialiteetti. No miten se vaikuttaa sitten niin kuin heidän ympärillään oleviin ihmisiin? Oikeastaan kiinnostaa tavallaan niihin, jotka on nähneet tavallaan sen vaiheen, kun sitä sanottamista ei ole, tai saako sä palautetta tavallaan ympäriltä? Joo, saan. Siis hienointa, mitä ikinä mä oon nähnyt, on kun runoilija syntyy, että kun ne muut alkaa kohdella sitä yhtä tyyppiä runoilijana, joka on saanut sanotuksen jutun. Ja ehkä mun elämän makeimpia kokemuksia oli se, kun meillä oli Hapessa Helsingissä keikka, ja Sörnäisten vankilasta saatiin hirveän erityisluvalla järjestelyllä, ja tämä ei oikeasti ole mahdollista, mutta nyt se oli yksi tyyppi sitten esiintymään sinne Happeen saatettuna, se tuli sieltä niin, ja edusti sitten Sörnäisten vankilaa siinä parisadan metrin päässä Happeessa. Ja ne muut jätkät puki sen. Sillä ei ollut oma huppari eikä omia lenkkareita. Ne muut antoi omansa sille, koska se edusti niitä. Se tuli sinne ja teki esiintymisen ja edusti näitä niin kuin kokoista porukkaa. Eli ne lähetti niin kuin tuhkimon tansseihin niin tämän jätkän esiintymään. Se on se, mitä tapahtuu. Ja niille tulee myöskin jotain, niillä on jotain hävittävää. Niille syntyy jotain häviämisen arvosta.
koska niille jotenkin se tulee ilmastus, ketä ne on. Se on niin kuin ehkä siisteitä, mitä voi olla. Mutta siis mun duuni on se, että mä pyrin antamaan ihmisille jotain häviämisen arvosta. Se oli kauniisti sanottu. Tosi hienoa. Meillä siis, olisiko yksi kysymys? Yksi minuutti. Haluaako joku yleisöstä kysyä? Tai kommentoida? Äärimmäisen kiinnostava keskustelu, kiitos. Hienoa. Joo, tämä on avannut, niin kun mä työstän just aika isoa taideprogista, ja tämä on ollut se puuttuva pala, minkä kanssa me ollaan pohdittu, että miten me voidaan todentaa tai tuottaa nuorten unelmia, niin kuin tuoda niitä näkyviksi. Ja mä luulen, että mä oon saanut lähes tosi laajan niin kuin lisänäkemyksen meidän ajatuksiin. Kiitos tästä. Mä oon varmaan yhteydessä ainakin Aleksiin. Mahtavaa. Hienoa. Joo. Kiitos. Se on tosi hienoa kuulla. Jo. Ja itsellekin niin kuin paljon ajatuksia tässä on herännyt. Tuntuu, että jos saisi aina tuon kuvakaappauksen, niin kuin että tästä näin ja sitten se menee niin kuin eteenpäin. Kuvakaappaus omista ajatuksista. Siis se olisi nerokasta. Pilaaksoon tilaus sellaisesta. Mutta miettinyt niin kuin sitä just suhteessa nuoruuteen ja niin kuin nähdyksi tulemiseen ja sen merkitykseen, että itselläni on vaikka yksi tuttu nuori aika lähellä, joka koronakevään aikana, eristyksen aikana, käytännössä siis 2 kuukaudessa niin kuin suoritukset koulussa parani heittämällä niin kuin 2 numerolla. Johtuen siitä, että hänelle ei ollut niin kuin mukavaa koulussa puhua vastauksia, mutta ja opettaja tulkitsi hänet siis tyhmäksi tietenkin, koska jos ei nuori puhu, niin hän on tyhmä. Ja sitten kun ne vastaukset tuli kirjallisena, niin sitten opettajat olivat antaneet palautetta, että huikeaa edistystä. Ja sitten niin kuin mietittiin sitä tuossa, että no kenelläköhän tässä nyt oli huikea edistys. Että opettajat oli saanut tilaisuuden kuulla ja nähdä, että siellä on ajatteleva ihminen. Että miten, mikä niin kuin meidän vastuu aikuisilla ja tekijöillä ja vastuunkantajilla on niin kuin yrittää luoda välineitä ihmisille tulla kuulluiksi ja nähdyiksi. Että tässä nyt pienessä esimerkissä se oli sattuma, niin kuin eristys, mutta se oli niin kuin vallankumous tälle yhdelle ihmiselle. Joo, mä oon itse ollut nyt virkavapaalla tämän koronan aikaan, että en ole joutunut näitä opetuksellisia dilemmoja ratkaisemaan. Mulla on jotenkin sellainen fiilis, että saan jotenkin päättää tälleen positiivisesti, että vaikka korona on ollut vaikeaa aikaa ja sillä on niin kuin vakavia seurauksia tietenkin monelle ihmiselle ja just esimerkiksi niin kuin päihdeongelmaisten ongelmat ovat syventyneet, jne. Mitä ei aina tässä niin kuin tämmöisessä keskiluokkaisessa on vähän rankkaa olla koko ajan jossain konferenssi niin kuin Teamsissa puhumassa, niin tässä keskustelussa ei niin kuin kaasti näy. Mutta jos mä ajattelen, että asioilla, myös niin kuin tragedioilla voi olla usein niin kuin myönteisiä seurauksia, niin mä näen, että yksi semmoinen myönteinen seuraus on varmasti toi, että opettajat niin kuin tulee reflektoineeksi omaa opettajuuttaan ja työtapojaan niin kuin uudella tavalla. Ja varmaan paljon muutakin sellaista hyvää syntyy tällaisesta murroksesta. Että nähdään, että itse asiassa tämä niin kuin poikkeustilan toiminta on joiltain osin niin kuin hyödyllinen myös jatkossa. Ja pystytään soveltamaan ja käyttämään niin kuin erilaisia esimerkiksi työskentelytapoja vaikka koulumaailmassa. Kyllä. Mutta päätetään tältä illalta tähän ja jatketaan toisen kerran. Mä sanon täältä vielä viralliset loppusanat, kun mä löydän ne. Joo. Eli kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos yleisölle. Kiitos yleisölle. Sitten kiitos myös Luis ja Jöran Äänrutin säätiölle, joka mahdollistaa tämän taidepisteen toiminnan. Kiitos kaikille YouTubessa istuskelijoille siellä. Kiitos. Kaikille niillekin, jotka ei katso tätä. Kiitos olemassaolostanne. Kiitos maalle. Ja seuraavassa taidepisteessä 16. marraskuuta käsitellään lasten valtasuhteita. Tosi kiinnostava aihe. Ja sitten tähän taidepisteen toimintaan voi tarkemmin tutustua tähän syksyn ohjelmaan osoitteessa uniarts.fi/taidepiste. Siitä nettiin tutkimaan.
Mutta oikein hyvää illanjatkoa kaikille ja hyvää syksyä.